Aloita siirtymällä hinnastosivulle. Voit käyttää ilmaista suunnitelmaa, sen avulla voit yhdistää 2 taulua. Aktivoinnin jälkeen valitse 2 taulua, joiden kanssa haluat työskennellä. Näitä tauluja voi myöhemmin vaihtaa, mutta enintään 30 päivän välein. Maksullisissa tilauksissa tauluja voi vaihtaa useammin tai ilman rajoituksia. Osa. Elementtien kopiointi. Tässä osiossa voit siirtää rakenteen yhdestä taulusta toiseen. Erittäin kätevää, kun luot uutta taulua, mutta haluat sen vastaavan aiempaa rakennetta, esimerkiksi listat, tunnisteet tai mukautetut kentät. Valitse vain lähdetaulu, määritä mitä sä haluat kopioida ja napsauta kopioi. Esimerkiksi käytämme taulua ohjelmistokehityksessä. Korteissa on mukautettuja kenttiä, joihin voi määrittää tunnisteita, määräpäiviä jne. Sen sijaan, että lisäät kentät ja tunnisteet käsin joka kerta uudella taululla, voit kopioida ne toiselta taululta. Voit myös kloonata koko taulun. Valitse lähdetaulu, ota kaikki tarvittavat elementit mukaan ja napsauta kopioi. Uusi taulu sisältää kaikki valitut elementit ilman, että sinun tarvitsee tehdä asetuksia alusta alkaen. Ilmaisessa suunnitelmassa voit kokeilla tätä toimintoa rajatulla määrällä kopiointeja. Maksullisissa suunnitelmissa ei ole tätä rajoitusta. Osa. Automaattiset kommentit. Täällä voit ottaa käyttöön automaattiset kommentit, jotka lisätään korttiin, kun tietyt kentät muuttuvat. Mitä seurataan? Tunnisteiden muutokset, checklistan kohdan valmistuminen, päivämäärän muutokset, mukautetun kentän arvon muutokset. Board Assistant lisää automaattisesti kommentin kortin alle ja kertoo, mikä kenttä muuttui ja mikä on uusi arvo. Kommentti lisätään sen käyttäjän nimissä, joka teki muutoksen, jos hän on kirjautunut sovellukseen. Muussa tapauksessa kommentti lisätään asetusten omistajan nimissä. Osa. Automaattinen jäsenhallinta. Tässä osiossa voit määrittää, miten kortin jäsenet muuttuvat, kun korttia siirretään listalta toiselle. Jokaiselle listalle voidaan määrittää oma sääntö. Älä muuta jäseniä, poista kaikki jäsenet, korvaa kaikki jäsenet, lisää uusia jäseniä, poista tietyt jäsenet. Katsotaan esimerkki yleisestä skenaariosta. Kun kortti menee listaan, käsittelemättä, kaikki jäsenet poistetaan. Listassa työn alla lisätään esimerkiksi kehittäjä. Testauksessa kehittäjä korvataan testaajalla. Julkaisussa kaikki roolit poistetaan. Käytännössä se toimii näin. Kun siirrät kortin, siihen lisätään automaattisesti sopiva jäsen. Seuraavassa vaiheessa jäsen vaihtuu toiseen. Ja lopuksi kaikki jäsenet poistetaan. Sovelluksen erityinen ominaisuus on mahdollisuus määrittää yksilölliset jäsenmuutokset jokaiselle kortille. Jokaisessa kortissa on oma asetuslohko, joka ohittaa yleiset listakohtaiset säännöt. Tämä mahdollistaa uniikkien skenaarioiden luomisen korttikohtaisesti. Esimerkiksi, kun kortti menee testaukseen, lisätään juuri tietty testaaja, ei se, joka on määritetty listalle yleisesti. Miltä se näyttää käytännössä? Meillä on 2 korttia, toisella yksilölliset asetukset, toisella yleiset. Kun siirrämme ne, kummallekin sovelletaan omaa sääntöään. Silmän kuvake mahdollistaa sen, mitkä elementit näytetään kortin sisällä. Esimerkiksi voit rajoittaa korttikohtaisia asetuksia listalla. Tämä on hyödyllistä,
kun olet varma, että vain yksi tietty jäsen työskentelee listan korteissa. Voit myös rajoittaa näkyvissä olevien käyttäjien listaa listakohtaisesti. Tämä helpottaa oikeiden jäsenten valintaa. Yhdessä kentässä piilotimme tarpeettomat käyttäjät ja korttia avatessa näkyvät vain ne, jotka jätettiin näkyviin. Toisessa kentässä, ilman rajoituksia, näkyvät kaikki. Kiitos, että käytät Board Assistantia. Toivottavasti työskentely Trellossa on automatisoitua, järjestelmällistä ja miellyttävää.